nyt on kyllä niin hienoja ja näytti sateenkaari, että ommeena. It's a double rainbow. Yep. Niin, seurataan paikallisia. Jos täällä on helsinkiläisiä, niin seurataan niitä. Jepä numero 1 ja tässä on Jepä numero 2. Joo. Jepä numero 2 kertoo, että mitä me tehdään täällä tänään. Ja Jäpä numero 1 kertoo, että me ollaan täällä tänään. Me ollaan täällä tänään. Missä me ollaan? Me ollaan just herätty ehkä viimeistä kertaa tällä porukalla tuossa bussissa. Never say never. mutta vielä nukuttiin yksi yö tässä bussissa. Ollaan Keuruulla Keski-Suomessa Youth Celebration nuorisotapahtumassa. Tänään ollaan lavalla puhumassa sitten, miksi skeittasimme hyvän asian puolesta Suomen läpi. Ja tsemppaamassa nuoria siihen, että hekin voivat tehdä tällaisia pähkähulluja kampanjoita tai vähemmän hulluja. Ehkä tai vähemmän. ei välttämättä mitään. Ehkä vähemmän hulluja. Vähemmän hulluja. Oi vitsi, mikä spiikki. Mennäänkö syömään? Mennään syömään. Mennään aamupalalle. Mut ollaan täällä. Saa muut pyörittää. Tuplaklipillä saa täältä renkastarin. Ai että se on lähellä! Se on niin lähellä! En tiedä. Ei tullu edes videolle. Oli jalka näin. Oli vähän ulkona joo. Lonkat on vähän jumissa, mut ei just jumppapalloa, mut mä ajattelin, että Santa Cruzilta tuli näitä pehmeitä renkaita, näitä striittirenkaita, niin tää vois toimia tonne, jos sais vähän avattua, niin jaksaa täällä olla. Toimiiks toi? Kyllä mä uskon, että se toimii. Eihän se tarvitse saada sinne paino sinne kipupisteelle, mutta tää pitää olla vähän Juu, tonne. Siellä on se kipeä, vitsi se on kipeä. Ja vaan löytää se kipeän kohta sieltä. Se on ehkä tossa. Oi, siinä se on! Oi! Tiedätkö sen, kun joku paikka on niin jumissa, että se sattuu niin paljon, että se on naurattaa. Mutta musta tuntuu, että meidän pitäisi olla nuorten tapahtumassakin senioritapahtumassa, kun sä ja tekee täällä kuolemaa vähän jumppailee ja venyttelee. Todellakin. Youth Celebration. Nuorten tapahtuma ja vanhat ukonukot täällä yrittää pärjätä nuorten perässä. Mut ihan kiva, että on tullut skeittiporukkaa. Kyllä se skeittiskene sieltä nousee, kasvava uusi sukupolvi. Ja toisin sanoen yhdellä äijälle, että sun pitää vetää seuraavaksi, että sulla on vielä elämä edessä. Niin se oli vähän silleen, että niin, se on kyllä ihan totta, että jotain pitää tehdä. Ei muuta kuin sitten uusia tuulia. Suomen ympäri ei ole kukaan vielä skeitannut, että keräkkää hyvä tiimi kasaan ja me voidaan tulla kyllä sitten huoltaa jollekin pätkälle mukaan. Moro. Me ollaan ne nukoukot. Moi. Mun nimi on Joonas. Next. Onko se menossa kohta lavalle puhumaan? Next generation. Piti sanoa. Mä mennään kohta lavalle puhumaan. Tai siis Joonas varmaan puhua. Mä oon siinä snättikasvo, ei nauru ja Jupe. Kiitos. Nyt tuli sitten se pissähätä, mutta se on yleensä yllättäen just niin kuin ennen H-hetkeä. Sitten se on pieni pissähätä ja menee puhumaan, niin sitten siinä pysyy koko ajan semmoinen hyvä niin flow. Ja niin kuin vähän kiire pois sieltä lavalta. Ja... Eikö se ollut hyvä, että mä sanon pistä kamera päälle? Tulee niin hyvä juttu. Siis mä ajattelin, että taas on jotain vakavempaa, semmoista mikä on sun päätyy vaikka johonkin niinku... Ai niin kuin dokumenttialla. No niin, Joo, ollaan tosiaan
tosiaan täällä Jytsellä Presenissä ja meidät pyydettiin vähän puhumaan tänne tuosta nukohommasta ja tsemppaamaan sitten nuorisoa, että niin kun, se ei tarvitse välttämättä olla edes niin suurta, mitä me lähdettiin tekemään, ja mitään niin älytöntä, vaan se voi olla ihan pieniä asioita, mitä sä voit elämässä duunata. Esimerkiksi ottamalla joku kummilapsen tai ihan mitä tahansa lahjoittamalla johonkin hyvän tekeväisyyteen, niin sä pystyt olemaan mukana tekemässä hyviä asioita. Ihan siisti päästä tsemppaamaan vähän nuorisoa. Siis sä olet oikeesti vakava. Niin, ton voi leikata tästä välistä. Joonas jätti mut yksin, se meni vissiin pissalle ja meidän pitäis mennä tuohon lavalle kohta, niin mä oon onneksi harjoitellut sen Joonaksen speakin. Vedetäänkö yksi testi? Joo. Moi. Mun nimi on Joonas. Ja valmis. Valmis. Tänne tulee huikea nukon porukka. Katsotaan tää video ja sitten annetaan itse pääsit nukoon. Come on! What we're about to do and show you is how we get along. We get along with eye contact. We also get along by listening to one another. Not only that, but we also get along because of rhythm that we've learned during the course of the years. But above all, there is harmony. Because we got to listen to one another. It's all about a feel, but it's a positive attitude to make it work. And what we're about to show you today is 5 different versions of feeling good. Mulla ei ole kinnensiä teippiä, mutta urheiluteippikin saa ottaa jotain. Kannattaa skeitata Suomella 80 päivässä oikeesti. Hassu olla täällä. Terve kaikille. Te pystytte ihan mihin vaan, oikeesti. Nuorissa on potentiaalia. Lähtekää toteuttamaan teidän unelmia, tehkää hyviä asioita. Se voi lähteä ihan pienestä lahjoituksesta ja muuta, mutta uskokaa siihen tekemiseen ja lähtekää duunaamaan, niin te pystytte tehdä huikeita asioita. Sitten mä vielä täältä heittelen teille vielä muutaman omasäästöpankin karkin, koska täällä oli meillä oli tämmösiä, sitten tulee tämmöset pari sydäntä, pari sykkivää sydäntä. Sinne tulee tommosta, tuolta, sitten tonne puolelle. Noin, come on. Mahtavaa. Loput voi tulla hakea sitten tuolta pussikolla. Hei, tiedättekö, tää oli näin crazy idea, että me Fidana haluttiin lähteä tähän mukaan. Koska me uskotaan Fidana siihen, että me voidaan viedä sitä toivoa ja tulevaisuutta tosi eri tavoin. Pyörii. Hei! Tuo. Hei! Tää on aina yhtä samaa, hei. Oli siistiä olla tsemppaamassa nuorisoa tekemään juttuja ja toi oli se yksi oikeastaan unelma, mikä oli tuolla reissulla, että se voisi vaikuttaa nuorempaan sukupolveenkin sitten niin kuin oikeasti toteuttaa niitä juttuja, uskomaan itteensä, lähteä tekemään hyvää, koska tässä maailmassa on vielä paljon hyvää jäljellä. Tekemällä niitä hyviä asioita sen sijaan, että valitetaan asioista tai tehdään jotain, keskitytään siihen negatiiviseen, niin mä uskon, että siinä on aika iso avain niin kuin moneen asiaan. Pikku juttu, mutta iso juttu. Kyllä tää oli siisti nähdä, että oli niinku nuori yleisö tuossa oikeesti niinku hurras siinä kun oli ja ihan sikahyvä se traileri. Oli ihan rockistara fiilis kun meni siihen lavalle melkein. Kyllä tää oli ihan sikasiisti. Oli hyvä traileri, kiitti Jupe. Joo. Se toimi tosi hyvin. Mun mielestä se oli niinku ihan timanttia. Joo oli. Tohon. Ihan sikahyvä. Okei. Mä ajattelin, että oli katsoja auringonlasku.
Olihan toi. Se oli oikeesti hauska toi traileri. Siis siinä oli se onninkin se siellä vessassa. Ja Taneli hakkaa jollain kallas ruumimeisselillä siellä koneessa. Mulla on toi keterengas tuolla takapuolen alla, kun mulla on toi lokka niin jumissa. Miksi sä menit sinne kaikkien näytille? Täällä voittaa Audea. Mä siis yritän hakea täällä mitään.